Terve vaan, en tiedä mikä paikka on kyseessä, mutta niin iso on. Isohko rakennus, joo. Kyllä joku koira haukkuu tuolla. Mä en tiedä haukkuuko se, kun auton jätin tuohon. Ei tässä kyllä vitti hirveen kauaa välttämättä kierrellä. Se on asbestia. Kelnari. Tuolla ainakin jotain kaltereitakin oleva, että onko tästä oli joku mielisairaala vai mikä liian. Tuommoista. Sähköpään keskukset. Siinä on huone. Halakeilun nuo seinät, joo. Täällä on kesähuoneita. Tää ei ole mikään älyttömän pieni koppi kylläkään ole tää rakennus. Täällä on näköjään joku pyykkihuone vissiinkin. Täällä on näitä luukkuja vissiinkin noita putkia varten. Vessaa on ollut. Jonkin sortin keittiötä. Nämä on vielä ihan siistin näköiset tuommoista. Tuollaiset kyykkikalusteet. Kaula hoivijainen. Tämmönen. Tuolla kanssa on tommonen vanha talo, mutta tästä kun kahtoo, niin se on kyllä tuollakin tommonen. Tää on kyllä niin iso paikka, että täytyy tehdä tuosta kyllä sitten jatko-osa ja tuosta kanssa, ettei kyllä tehdä samaa syssyyn kyllä kerkeä näitä tekemään mitenkään. Täällä on vaikka suihku, se saa viemäri tarkistus. Vai oliko tää suihku? En oo varma. Varmaankin ollut suihku. Niin ja sitten niin täällä on niinku tämmösiä nää tekstit, että lukee niinku noissa ohjeistuksessa niinku. Nyt kyllä kuulostais, että niin.
Kuulostaa kyllä sille, että traktori olisi tulossa. Mulla on sitten näköjään vanha navettasysteemi kiinni. Huone. Aika lailla kaikki nämä huoneet on tämmöisiä samanlaisia. No sinne ei oo pääsyä tuonne. Varmaan pääsis kyllä. Tässä on taas noita ihme tekstiä. No, en tiedä onko tääkin katsottu jo äsken täällä. Mut joo, kummallisia tekstejä on. On tosissaan, joo. Joo. Tuolla on kumminkin nuo kaksi tommoista rakennusta, niin katsotaan ne ensi kerralla. Se on kyllä hyvä matto. Varmaan jää niin joku video. Nauhuri tai joku siihen. Niin tossahan me käytiin. Siinä on työkalut ollut seinillä. Ja tässäkin näköjään käytiin. Tässä on tuo koppi. Siinä on vesi. Varaaja. Tää on vissiinkin mistä on puut aina puotettu alas sitten. Näkyy olevan tuo Jaspin vesivaraaja. Tästä on näköjään kierukka otettu tosta. Tää on vissiinkin se pannuhuone mikä tuolta näkyykin. Näkyy hyvin noita kengänjälkiä, että täällä on joku varmaan. On täällä ainakin putkia katkottu, että on siinä ollut kyllä systeemit. Systeemit on ollut joskus. Öljypoltinkin. Tää näköjään johtaa takaisin. Johtaa takaisin tonne tilaan. Olis vielä kahtamassa, jääkö sieltä kahtamatta jotakin. Tuosta mentiin äsken. Siinä on vessa ainakin viimeistä päätellen. Tässä on ollut sitten suihkutilat. Vähän matto vähän revennyt. Joo, en tiedä mitä kieltä
Että mitähän kieltä se on sitten tuo. Juttu. Näköjään joutuu sitten tästä ottaa toisen videon. Mä en tiedä, tää kännykkä näyttää, että 13 minuuttia. Sitten loppuu tämä kuvaus siihen. Tiedä onko tilaa niin. Tilaa sen verran vähän se vaan mikä siellä on. Tässäkin on pikkasen antanut tuo lattia periksi tosta. Se on ainakin rytöksiä. Tää on kyllä sen verran iso paikka, että siellä on fitsitkin heitetty sinne. Portaatte alueen ja tuolla on tommonen. Tuota näkee miten se on halennut. Tuosta pääsee ylös, mutta varmaan pääsee paljon muualtakin sinne samoihin paikkoihin. Siinä on ainakin kynnys kadonnut. Tonne ei kyllä viitti mennä, tosta pääsee vaan ulos varmaankin. Varmaankin, ja tuolla on tuo kylmiä. Kylmiä siellä. Mä poltettu. Siinä on vähän uudempata. Joskus veetty. Jatkettu putkia tuosta Peksilä sitten. Se on vessa ollut aika pieni. Pieni kyllä ollut, että se on ollut vaan. Ei mitään käsienpesun annasta, että se on siinä ollut. Niin, no eihän ne nyt mitkään kalterit oo, vaan ne on vaan tommoset koristeet tavallaan. Luuli, näkyy tuota ulkoapäin, että se on hyvästä kalterisysteemit ollut, mutta eipähän ne ollutkaan. Tässä on vissiin kanssani. Olisiko ollut sauna? No näkyy ainakin kiuvas oleva, että varmaankin sauna on ollut siinä. Tässä on ollut sitten, tuosta näkee, niin suihku on ollut siinä. Tää on kyllä aika iso paikka. Mä en tiedä kävinkö mä edes tässä äsken vai mistä mä edes tulin. Sekin on hyvä kysymys kyllä.